Noniin, mä oon Zoli, eli Bugbig. Noniin, mä oon Error Lucky ja me pelataan tänään Among Us. Ja kutsukaa sitä Wood sen nurminimellä. Niin, just mun nimi on Wood. Remember it! Noniin. Mr. Zoli menee toiseen paikkaan pelaa, paitsi kun äänestetään sen ajaksi. Joten mennäänkö? Nyt mä aloitan se peli. Oh. Fine. No niin, mä toivon, että mä oon impostor. Okei, crewmate. Saadaanko me kun roll? Okei, me ollaan vaan normi crewmate. Niin, mennääs. Eli mä vielä kerrotaan, että toi Bugbig-tyyppi, niin se on No ja nyt Mr. Zoli tulee takas tänne, koska äänestykset alkoi. Jep, ja niin, mitä sä olit tekemässä? Mä olin just mennyt storageen, missä mun tehtävät. Mä olin just mennyt storageen, missä mun tehtävät! Okei. No niin, okei, eli kuulemma toi... Sano, että toi sininen niin, mutta sanoit, että nyt ne sanoo mua impostoriksi. Okei, mitä edes okei. Mä sanon skippiä. Joo. Wait, no, en mä reportannut sitä. Oh my gosh. No. Okei, musta tuntuu vähän, että vihreä osas, koska sininen sanoi, että se on vihreä, ja nyt vihreä sanoi, että mä oon impostor. Joten mä äänestän vihreätä. Mä vaan skippaan, ei oo kauhean paljon tietoa. Nyt sä sanoit Error Luckissa species. Okei, jos sä sanoit, että sä oot impo, ja sit sä sanoit, että sä species. Ja tää on aika epälogiitonta. Sanon valheita. Okei, no niin, jos ne kikkaa mut heti pois, niin miksi? Mitä? Okei, 3 tyyppiä. Okei, itse asiassa jos sä et ois äänestänyt skippiä, vai äänestikö sä skippiä, niin jos sä et ois äänestänyt skippiä, muut ois kikattu. Tai paitsi jos sä oisit äänestänyt sitä toista. Joo, no niin, Mr. Zoli taas meni pois. Koska ei oo äänestänyt. Niin mä ajattelen, että mä menen kameroihin kattoo mitä siellä on. Oh, wait. Oh my gosh. Vihreä. Oh my gosh, mä oon 100 varma, että se on vihreä. Se käveli Pinkin ruumiin yli. Mä uskon, että se on blue tai purple. Se on vihreä, bro. Mä luulen, että se on blue tai purple. Kun se on 100 huoneesta, sit mä näen niinku purple juosta takas sinne huoneeseen sillä se sinisen viereet. Niin, ja nyt se väittää mua, se on vihreä. Okei, mä luotan suhun tässä tilanteessa. Eiku ei! Mä luotan nyt! Ei! You dumb fart! No! Noin. Mä spämmin sitä. Wait. Noniin, äänestikö se vihreätä? Joo, hyvä. Wow! Mitä? Joo. Tasapeli. Oh my gosh. Nyt vaan, no niin, Mr. Zoli, get out. Eli nyt vaan pitää pysyä todella kaukana vihreästä. Oh no. No, mä en oo olemassa vihreä. Oh man. Noniin, nyt äänestetään se vihreä ulos. Joo. Nyt sanotaan, että se on impo, että kaikki äänestää.
Niin just. Jotain tyyppejä... Joo, nyt Limekin on samaa mieltä. Kiitos. Mä nyt että se ei sano mua impoksi, koska mä vahingossa syytin sitä äsken. Joo, ja nyt taas... Se on 100% vihreä. Se on vihreä. Mä näin, että sä olit siellä yrittämässä fiksaa sitä. Niinku, mä olin siinä vieressä, mä olin sillä, ei mä lähden täältä, koska mä en halunnut olla impostorin vieressä. Okei, nyt Pinkki on sitä mieltä, että mä oon imppo. Tietenkin. Onkohan silloin Pinkki yksi vihreän kätyreistä? Noniin, nyt äänestetään se freaking vihreä ulos. Sait mun äänestyksen. En tiedä, saadaanko me muiden. No, tää on 2. Oh, fiu! Yes! Kauhea. Viimein. Noniin, ja totuuden hetki. Jep, mä tiesin. Mä luotan suhun. Noniin, get out of Mr. Zoli. Kato, jos oranssi on vielä tuolla huoneessa vai venttasko se? Joo. Oranssi, musta tuntuu, että oranssi on safe. Mennäs kameroihin. Ei näytä olla mitään täällä. Oh wait, what? Mr. Zoli, mä en edes nähnyt äsken mitä... Wait, you died? Joo, mä haavun. Koska mä en edes nähnyt mitään... Mä en nähnyt edes mitään ruumista. Mä näin vaan sen report-nappula ja mä olin se... Wait, what? Okei. Okei, it's pink. Why oranssi? Ei, mä en oo nähnyt pinkkiä yhtään, se on pinkki. Selvitetään yhden jutun jälkeen. Jep. Niin katsotaan, jos oranssi oikeesti uskoo. Oh! You dumb farts! No niin, nyt. Miksi te ootte niin tyhmiä? No. Among Us pelat on tyhmiä. Well. No kidding, Sherlock! Like, comment, share, subscribe!